Arvoisa seminaari, yleisö, hyvä lapeväki, niin täällä salissa kuin siellä verkon välityksellä seuraavat. Kuuluuko nyt paremmin? Yritän puhua lähempää. Lämpimästi tervetuloa tähän tilaisuuteen. Täytyy sanoa, että olen kyllä todella odottanut tätä tilaisuutta ja että päästään aloittamaan Lapen tämä vaihe, milloin Lapea toimeenpannaan siellä maakunnissa. Ja olen jotenkin todella iloinen, että se päästään aloittamaan vaiheessa, jolloin Lapen kartta näyttää tältä, kun se tuolla takana näyttää. Eli Lape-tähtiä tai palloja on kartta täynnään. Johtuen siitä, että Lapen kartta näyttää näin hienolta, eli kaikki maakunnat ovat mukana, isoilla hankkeilla, niin meillä ei valitettavasti ole tässä tilaisuudessa mahdollisuutta perehtyä kaikkiin näihin hankkeisiin. Materiaalia, ja siihen avautuu kyllä mahdollisuus myöhemmin, tuolla on tiivistelmät ollut jaossa kaikista hankkeista, ja pikkuhiljaa tulemme kyllä kaikkien kanssa tutuksi. Mutta nyt tänään ja tässä tilaisuudessa, niin itse asiassa mä kutsuisin teidät mukaan maakuntakierrokselle. Ja me tehdään nyt tämmöinen maakuntakierros, jossa tutustumme tavallaan 7 maakunnan hankkeisiin, mutta kuhunkin tietystä näkökulmasta. Ja nyt mä kutsusinkin itse asiassa tässä kohtaa tänne lavalle Pirkanmaalta projektipäällikkö Hanna Harjuvirtasen, Varsinais-Suomesta perhepalvelujen johtaja Mikko Hulkkosen. Täällä on tuolit teille kaikille varattuna ja sieltä sitten Etelä-Karjalasta perhe- ja sosiaalipalvelujen johtaja Marja Kososin. Keski-Suomesta Lapen Keski-Suomen hankkeen yhteyshenkilö Päivi Kalilaisen. Kainuusta erikoissuunnittelija Marja-Liisa Ruokolaisen. Päijät-Hämeestä sivistystoimenjohtaja Pirjo Hepo-Ojan. Ja vielä Lapista kehittämispäällikkö Asta Niskalan. Kullekin nyt täällä estradilla istuvalle henkilölle olemme etukäteen antaneet tehtäväksi valmistella lyhyt esitys oman maakuntansa hankkeesta tietystä näkökulmasta. Kaikki ne 7 näkökulmaa ovat todella tärkeitä. Lisääkin olisi löytynyt. Tässä ei ole valitettavasti kattava kattaus Lapen keskeisistä sisällöistä, mutta tähän saatiin mahtumaan 7 keskeistä näkökulmaa. Ja ihan ensimmäisenä pyytäisin nyt Pirkanmaalta Hanna Harjuvirtasta kertomaan osallisuudesta. Eli osallisuus, lasten, nuorten, perheiden osallisuus Lape-kehittämistyössä on yksi niitä kivijalkoja, jonka varassa me tätä työtä teemme. Joo, hyvää huomenta vaan muukin puolestani. Tosiaan Pirkanmaan osalta toivottiin, että esiteltäisiin meidän hanketta lasten, nuorten ja perheiden osallisuuden näkökulmasta. Osallisuus voidaan määritellä monella tavalla. Itse näkisin, että osallisuus on osallistumisen mahdollistama yhteenkuuluvuuteen pohjautuva kokemus, joka perustuu tunteeseen
jossa ihminen voi vaikuttaa itseään ja ympäristöään koskeviin asioihin ja toimia siinä aktiivisesti ja sitoutuneesti. Osallisuus on vuorovaikutusta. Keskeisiä osallisuuden edellytyksiä ovat toimijat itse. Osallisuus merkitsee omakohtaisesta sitoutumisesta nousevaa vaikuttamista asioiden kulkuun ja vastuun ottamista seurauksista. Pirkanmaan LAPE-hankkeen valmisteluvaiheessa on jo lähdetty siitä, että osallistetaan lapsia, nuoria ja perheitä hankkeen valmisteluun. Me on toteutettu tämmöinen avoin sähköinen kysely, josta on tiedotettu Facebook-kanavien kautta, kaupunkien ja kuntien nettisivujen kautta sekä nyt myös viime aikoina ollaan saatu sitten mukana olevien järjestöjen sivujen kautta tiedotusta tästä kyselystä etenemään. Sitä on myöskin kohdennettuna suunnattu asiakasraadeille tai tämmöisille kokemusasiantuntijaryhmille, joita meillä Pirkanmaalla jo toimii. Ajatus tässä sähköisessä kyselyssä on se, että se toimii nyt, on toiminut hankkeen valmisteluvaiheessa ja jatkaa toimintaansa koko hankkeen ajan. Se on hyvin yksinkertainen, koostuu neljästä kysymyksestä. Kartoitetaan sitä, että minkälaisia muutoksia lapset, nuoret ja perheet toivovat heidän palveluihinsa, niihin toimintatapoihin ja toimintakulttuuriin. Miten voidaan paremmin tukea parisuhteita, vanhemmuutta ja erotilanteita? Miten varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitokset voisivat paremmin olla lasten ja nuorten sekä perheiden hyvinvoinnin tukena? Ja miten voidaan kehittää lasten ja nuorten erityispalveluita, esimerkiksi erikoissairaanhoitoa ja lastensuojelua? Kun me ollaan valmisteltu tätä hanketta, niin me ollaan käytetty myöskin materiaalina. Tampereella on suunniteltu perheiden taloa, jonka osalta me, kun suunnittelua käynnistettiin, niin laitettiin kyselyä, että ketkä olisivat kiinnostuneita osallistumaan. Kyseltiin, että mitä tältä perheiden talolta odotettaisiin ja sitten myöskin annettiin mahdollisuus jättää sähköpostiyhteystiedot, mikäli on kiinnostunut osallistumaan tarkemmin sitten tähän perheiden talon suunnitteluun, ja me saatiin siinä semmoinen noin sadan asiakkaan ryhmä, lähinnä huoltajista koostuva ryhmä, ja tässä ryhmässä sitten, kun on työstetty asia, niin siinä on noussut esiin erilaisia tarpeita, joita sitten käytettiin myöskin tämän hankkeen valmisteluvaiheessa taustana. Myöskin me ollaan koottu erilaisia asiakastyössä esiin tulleita tarpeita. Meille kokoontuu muun muassa tämmöinen perheverkko lasten, nuorten ja perheiden ympärillä työskentelevistä ammattilaisista. Sieltä on kerätty palautteita, myöskin muutenkin asiakaspalautteita on hyödynnetty. Sitten on hyödynnetty 4-vuotiaille suunnattua kyselyä, jossa on huoltajien palvelukokemuksia ja arviointi- ja kehittämistarpeita kartoitettu. Tämä siis kaikille neuvola-ikäisille suunnattu kysely. No sitten meidän hankesuunnitelmassa on kuvattu sitä, että mitä me aiotaan hankkeen toteutusvaiheessa tehdä. Toki nyt sitten lähdetään tarkentamaan itse hankkeen toteutussuunnitelmassa tarkemminkin näitä, mutta keskeisenä osana ollaan mietitty niitä foorumeita, joita meillä jo tällä hetkellä on, millä tavalla voidaan hyödyntää tässä hankkeessa näitä foorumeita. Niin kuin tuossa jo totesin, niin tämä avoin sähköinen kysely meillä jatkuu. Sitten meillä on Pirkanmaan LAPE-työryhmään otettu myöskin nuorten edustus Pirkanmaan nuorisofoorumista. Sitten meillä kutsutaan kokemusasiantuntijoita erilaisiin kuntakohtaisiin työryhmiin ja muutenkin tietysti myöskin teemakohtaisiin ryhmiin, joita LAPEn asiasisältöjen osalta kootaan.
Mutta keskeistä olisi, että saataisiin kuntien LAPE-työryhmiin myöskin kattavasti kokemusasiantuntijaedustusta. Me ollaan suunniteltu tämän hankkeen esittelytilaisuuksia. Muutosagentti on meillä aktiivisesti ollut tässä toimijana ja ollaan todettu, että nämä esittelytilaisuudet on samalla semmoisia kuntalaisten kuulemistilaisuuksia. Meillä on paljon erilaisia olemassa olevia ryhmiä, oppilaskunnat, Pirkanmaan nuorisofoorumi, nuorisovaltuusto Tampereella, lasten parlamentti Tampereella, erilaisia asiakasraateja monien eri palveluiden tiimoilla. Meillä on lastensuojelun kokemusasiantuntijaryhmä, salapoliiseja, vähän pienemmistä lapsista, talotoimikuntia nuorisotiloilla, huostaanotettujen lasten vanhemmille suunnattu voikukki ja vanhempien ryhmä tai ryhmiä, vanhempainyhdistyksiä, vammaisneuvosto ja maahanmuuttajaneuvosto, joita me voidaan hyödyntää hankkeen toteutusvaiheessa. Tampereella on neljäsluokkalaisille toteutettu tällaiset vaikuttamispäivät, joiden osalta on päätetty, että neljäsluokkalaisten vaikuttamispäivässä teemana on nyt lasten, nuorten ja perheiden palvelut ja niiden kehittäminen. Ja kartoitetaan sitä, että mitä neljäsluokkalaiset toivoisivat, mihin suuntaan näitä palveluita kehitettävän. Meillä on erilaisia kyselyjä, esimerkiksi kouluterveyskyselyjä. Tosiaan neuvolan 4-vuotiaille suunnattu kysely, joita voidaan hyödyntää hankkeen toteutusvaiheessa myöskin. Eri kunnissa on hivenen eri tavalla järjestetty erilaisia kohtaamisia päättäjien kanssa. On järjestetty erillisiä tilaisuuksia sekä huoltajille että lapsille ja nuorille. Meillä toimii Tampereella vissiinkin edelleenkin valtakunnan ainut lapsiasiamies, ja lapsiasiamiehellä on myöskin sitten omia foorumeitaan, joiden kautta voidaan sitten lasten, nuorten ja perheiden osallisuutta saada vahvistettua. No sitten meillä on myöskin kohtia, joissa meidän täytyy terästäytyä ja tehdä enemmän ja lisää, jotta saadaan osallisuutta tukevaa toimintaa lisättyä. On tosiaan suunniteltu erilaisia työpajoja, teemailtoja, asiakasiltoja, tietoiskuja ja teemakeskusteluja, sähköisiä teemakyselyitä, uusia ryhmiä. Meidän täytyy erityisesti palveluiden ympärille järjestää. Meillä ei kaikissa palveluissa vielä toimivia asiakasraateja ole. Somekanavat meidän täytyy ottaa haltuun ja hyödyntää niitä entistä paremmin. Asiakaspalautekanavat meillä toimii toki kaikissa kunnissa ja palveluissa erikseen, mutta tarkoitus olisi rakentaa myöskin Pirkanmaan laajuinen asiakaspalautekanava tai ainakin huolehtia siitä, että saadaan Pirkanmaan laajuisesti se asiakaspalaute koottua. Sitten tosiaan on mietitty myöskin tämmöisiä erillisiä kehittämisryhmiä kiinnostuneille lapsille ja nuorille ja heidän vanhemmilleen sekä sitten tämmöisiä joko sähköisiä tai ilmoitustauluilla olevia ideapankkeja tai ehkä molemmissakin muodoissa niitä. Tässä on palautteita siitä, mitä me sen sähköisen kyselyn osalta ollaan tässä hankkeen valmisteluvaiheessa saatu. Me ollaan saatu tällä hetkellä hieman alle 80 vastausta sinne eri kunnista. Ei vielä kaikista kunnista, meillähän 22 kuntaa tässä Pirkanmaalla on. Et vähän eri tavalla on lähtenyt leviään eri kuntien alueella tämä tieto tästä kyselystä. Mutta tässä siis asiakkaiden, lähinnä huoltajien näkemyksiä ja vastauksia siihen, että minkälaisia muutoksia toivoo
näihin siis avoimia vastauksia pystyy siellä antamaan ja nämä on koottu niistä avoimista vastauksista. Ilo oli huomata, että hyvin samantyyppisiä muutoksia asiakkaat toivoo kuin mitä tässä hankkeessa kansallisesti on lähdetty tavoittelemaan. Asiakkaat toivoo, että he tulisivat kohdatuksi arvostavammin, heitä osallistettaisiin enemmän ja avoimuutta lisättäisiin. Korostuu myöskin se, että palveluihin tulisi päästä nykyistä helpommin ja nopeammin ja ammattilaisten välistä yhteistyötä tulisi lisätä ja tiedonsiirtoa sujuvoittaa. Ja sitten varhaiskasvatuksen, koulun ja oppilaitosten osalta toivotaan, että asioihin puututtaisiin varhaisemmin ja ehkäistäisiin kiusaamista, ryhmäkokoja pienennettäisiin tai henkilökuntaa lisättäisiin ja myöskin toivotaan monialaisen henkilökunnan läsnäoloa. Parisuhteiden tukemiseen, vanhemmuuden tukemiseen ja erotilanteiden osalta toivotaan, että tarjolla olisi nopeasti ja matalalla kynnyksellä keskusteluapua. Toivotaan vertaisryhmätoimintaa, sähköisiä palveluja ja luentoja. Ja myöskin korostuu se, että toivotaan konkreettista apua kotiin enemmän helpottamaan sitä arkea. Ja erityispalveluiden osalta sitten korostuu vastauksissa se, että tulisi lisätä henkilöstöä ja huolehtia henkilöstön pysyvyydestä. Avun piiriin tulisi päästä nopeammin ja yhteistyötä eri toimijoiden välillä tulisi lisätä ja tiedonsiirtoa sujuvoittaa. Tässä lyhyesti Pirkanmaan hanke osallisuuden näkökulmasta. Kiitos. Kiitos Hanna. Ja ajatus oli, että nyt tähän kunkin esityksen päätteeksi voi esittää kysymyksiä tai jos tähän Pirkanmaan sinällään jo varsin laveaan osallisuuden kattaukseen on jotain lisäideoita, niin myös niitä voi kertoa. Ja sillä aikaa, kun vaihdetaan sitten seuraavaa esitystä. Mutta olisiko Pirkanmaalle ja osallisuuteen liittyen kommenttia, kysymystä? Eli nyt tuli kysymys, että oliko kysely mennyt suoraan kunnille? Se löytyy siis kuntien nettisivuilta ja pikkusen eri tavalla eri kunnissa on saatu markkinoitua sitä. Sitä on markkinoitu siis Facebook-kanavien, olemassa olevien Facebook-kanavien kautta, esimerkiksi neuvoloilla olevien Facebook-sivujen kautta. Sitten nyt edelleenkin pohdimme sitä, että voitaisiko saada siitä linkkiä esimerkiksi eri kunnissa käytössä olevien sähköisten Vilma ja mitä näitä kanavia on, joilla pidetään yhteyttä sitten koululaisten ja päiväkodeissa olevien lasten vanhempiin, että voitaisiko saada markkinoitua sitä kautta, mutta on lähdetty liikkeelle nyt siis sieltä Facebookin kautta ja niistä olemassa olevista menetelmistä ja kuntien nettisivuista ja nyt sitten tosiaankin järjestöjen nettisivuille saatu myöskin mainosta tästä kyselystä. Videostriimauksen takia, niin voisiko käyttää mikkiä, niin saadaan ne kysymykset tuonne. Jes. Mä olisin vaan kysynyt siitä, kun te olette miettinyt niitä kehittäjäryhmiä kiinnostuneille, niin onko teillä siihen joku rakenne, että miten te saatte niille asiakkaille sen tiedon siitä, että se tieto menee eteenpäin? Onko teillä siihen joku johtokunnan tapaamisia tai tämmöisiä? Me ei olla tehty vielä niin tarkkaa toteutussuunnitelmaa, että osaisin tuohon vastata. Sen perheiden talon osalta tosiaan, jota me suunniteltiin, niin sen osalta me kerättiin sitä ryhmää niin, että kun meillä oli kysely, niin sitä kautta kiinnostuneet saattoivat jättää yhteystietojaan ja sitä kautta sitten koottiin sitä ryhmää, mutta ei olla niin pitkällä ja toisaalta ei olla vielä määritelty myöskään niitä teemoja, joissa me sitten tämän tyyppisiä ryhmiä koottaisiin. Kiitos. Ja sitten toivon mukaan ihan lopussa kaikkien esitysten jälkeen on vielä mahdollisuus esittää kohdentaa kysymyksiä mille tahansa hankkeelle.
LAPE on luonteeltaan toimeenpano-ohjelma, ja me on siihen liittyen kirjoitettu varsin yksityiskohtaisiakin toimeenpanosuunnitelmia, teemakohtaisia toimeenpanosuunnitelmia. Mutta siitä huolimatta tavallaan sen kunkin maakunnallisen hankkeen toteutukseen jää monia vaihtoehtoja. Ja nyt pyytäisin Mikko Hulkkosta kertomaan, että kuinka Varsinais-Suomessa on mietitty, että kuinka LAPEa siellä toimeenpannaan. Kiitos ja hyvää huomenta. Heti tämmöinen tekninen ongelma, että minkä takia tässä ei näy kuvat. No nyt näkyy. Joo, oli oikein ilo saada tämä puheenvuoro. Tämä ihan selkeästi näyttäytyy tämmöisenä maakuntakierroksena. Tässä ei valitettavasti nyt ole ihan joka maakunnasta, mutta et älkää huoliko, varsinais-suomalaisessa yhdistyy monia eri piirteitä. Et hieman niin kuin mukaille on sanottu, että meihin sisältyy savolaisten kierous, anteeksi vaan, hämäläisten hitaus, satakuntalaisten pirullisuus ja pohjalaisten ylpeys varsinais-suomalaiseen estyneisyyteen. Mutta katsotaan, mitä meidän toimeenpanosta saadaan irti. Me on lähdetty tämmöisellä vähän niin kuin agenttiteemalla liikkeelle. Mä itse aloitin tuossa edellispäivänä muutosagenttina ja kerroin kotona sitten meidän teini-ikäisille lapsille, että nyt on isillä uusi työ. Ja 15-vuotias tytär totesi heti, että sä olet ihan liian vanha agentiksi. Onneksi yksi lempielokuvistani on Älä kieltäydy kahdesti, jossa Sean Connery näytteli vielä 53-vuotiaana, johon itselläni on vielä pitkä matka. Okei, mutta mun esitys tästä meidän maakunnan hankkeen toimeenpanosta on kaksiosainen. Ensin mä lyhyesti kerron sen, että miten yleensä hankkeita on tehty ja miksi ne ei ole onnistunut. Ja sitten toinen osa on se, että miten me se nyt tehdään ja miksi me onnistutaan. Toiminta-alue on koko Varsinais-Suomi, kaikki 27 kuntaa, ja täällä me toimitaan. Tuossa on nyt kuva tuommoisen meidän rintamamiestalon perustuksista, kun kertonut tätä tarinaa aikaisemminkin, mutta että kerronpa sen nyt uudestaan, että aikoinaan kun ostettiin meidän vanha omakotitalo, niin järjestin sitten kavereille tupan tuliaiset ja kutsuin sitten kavereitani saunailtaan ja istuttiin siinä sitten hetki, jolloin yksi kaveri, joka on työskentelee rakennusalalla, että hän tuottaa tämmöisiä betonipaaluja uusiin omakotitaloihin ja hän sitten muutaman oluen jälkeen avautui siitä, että tiesitkö muuten, että tämä teidän vanha talo vajoaa saveen. No me mentiin sitten jossain vaiheessa iltaa sitten alustaan ryömimään ja tarkastettiin asia. Todettiin, että talo on onneksi perustettu kalliolle. No sitten seuraava saunailta koetti, niin kaveri alkoi kertomaan mulle raadon säteilyvaaroista. Tämä sama ilmiö toistuu meillä sote-palveluissa monesti sen takia, koska me työskennellään ongelmien ja huolien ja riskien kanssa, jolloin kaikki muutokset, joihin tällaiset hankkeet ja projektit yleensä kohdistuu, niin on yleensä aika mahdottomia. En mä tiedä, miten tämä on teillä, mutta meillä Varsinais-Suomessa tämä on aika yleistä. Ja kuvaan tässä nyt seuraavaksi lyhyesti meidän koko lapsiperhepalveluiden kehittämishistoria. Ensimmäinen vaihe on tämmöinen, miltä aika monessa meidänkin kunnassa vielä lapsiperheiden palvelut näyttää. Ne näyttää tällaiselta keskiaikaiselta linnoitukselta, jossa tuossa on nyt kuvattu asiakkaat tuolta laajoilta aroilta saapumaan hakemaan palvelua, ja sitten meillä on lapsiperheiden työntekijät tuolla korkeiden muurien yllä koettaan sitten parhaansa mukaan estää asiakkaita saamasta palvelua. Ja
Onko täällä muuten Pieksämäeltä ketään paikalla? Hyvä. Kameran päässä siellä terveisiä. Pyydän anteeksi. Tämä on Pieksämäen kaupungin aikuissosiaalityön sivuilta. Voisi olla myös vaikka Raision kaupungin sivuilta. Tämä on sitä kehittämistä, jota toteutetaan silloin, kun palvelujärjestelmä näyttää keskiaikaiselta linnoitukselta. Mä oon itse asunut Pieksämäellä, että sen takia mä voin tämän näyttää joskus lapsuudessani. Toki niin kuin tämän nyt nähtyönä, niin hieman syrjäytyneenä keski-ikäisenä miehenä, niin kiitän vanhempiani, että en välttämättä nyt ihan tämän palveluohjauksen kautta joudu hakemaan palvelua. Mutta tämä on se mun kauhukuva, jos me lähdetään kehittämään sitä olemassa olevaa palvelua sen olemassa olevan palvelujärjestelmän kautta. Seuraava vaihe on tämmöinen bastionilinnoitusvaihe, kun todettiin aikoinaan, että tuommoiset korkeat linnoitusmuurit ei suojaa riittävästi asiakkaalta, jolloin jouduttiin hieman sitä muurien korkeutta madaltamaan ja alettiin kehittämään eri ammattiryhmien ja työryhmien välistä yhteistyötä. Tämä bastionilinnoitusmalli on teille varmaan tuttu Suomenlinnasta, jos olette käyneet siellä piknikillä. Se on tämmöisen sakaramaisen muotoon rakennettu ja tarkoitus on nimenomaan turvata se, että miten eri lapsiperheiden ammattiryhmät ja professiot ja työryhmät pystyvät toimimaan saumattomasti yhteen niin, että asiakkaat pystytään tuohon hyvällä yhteistyöllä tuhoamaan sitten tuohon kesken. Sen tyyppisen kehittämistyön tulos on tämän tyyppinen, joka on näköjään Jämsässä tehty valmiiksi. Eli tehdään tarkkoja prosessikuvauksia siitä, miten haastavat erityisen vaativia palveluita ja moniongelmaisia ongelmia omaavat lapset sitten saa apua. En mä tiedä, tämä saattaa olla jollekin ihan selkeää, mutta että ei mulla. Seuraava kehityksen vaihe, miten lapsiperhepalveluita meilläkin on meidän maakunnassa koitettu kehittää, niin on tämmöinen kaukopartiotoimintatyyppinen. Ei ole kauan siitä, kun mekin Raisiossa pistettiin propellipäät yhteen ja keksittiin kaikenlaista hullua. Me vietiin perhevalmentajat kirjastoon ja sitten me vielä saatiin siitä palkintokin. Mutta ongelma on se, että kun nämä kehittäjä- kaukopartiomiehet tuottaa niitä erilaisia innovaatioita, niin voi käydä niin kuin tuossa törmäsin, en tiedä miksi, älkää kysykö, mutta jossain nettisivuilla tämän tyyppiseen toimintaan. Eli tehdään jotain semmoista hyvin niin kuin kivaa, mutta hyvin toisarvosta. En tiedä, onko täällä nyt paljon keppihevostoiminnan harrastajia, mutta minua jotenkin huvitti, että tästäkin on olemassa SM-kisat. Okei. Mikä nyt sitten meillä muuttuu? Se, että miten itse on niin kuin tähän sote-maailmaan. Mä toimin tuossa aiemmissa tehtävissä esimiehenä ja miten siihen on päätynyt, niin se on ollut semmoinen tavallinen tarina, että kun hoitaa asiakastyönsä hyvin, niin sitten päätyy esimieheksi. Ja kaikki johtamisoppi on täytynyt ammentaa sitten joko niin kuin agenttielokuvista tai sitten vaikkapa urheilumaailmasta. Ja mietin, että kuka edustaisi Varsinais-Suomessa semmoista niin kuin kovinta johtamisosaamista. Ja päädyin sitten tähän. Eli meillä on Hannu Jortikka on voittanut 6 Suomen mestaruutta jääkiekossa. Itse on kyllä enemmän jalkapalloihmisiä, mutta arvostan hänen otettaan aika paljon. Hän totesi aikoinaan, kun oli nuorten jääkiekon maajoukkueen valmentajana ja nuoret kuulemma alkoi sitten katselemaan kanadalaisia vastustajia sillä silmällä, että eihän me noille millään pärjätä, että ne on niin isoja ja taitavia ja niillä on vielä paremmat välineetkin kuin meillä, niin Hannu Jortikka totesi siihen, että niin hän sitten vielä sanoi, että ne on varmaan käyttänyt vielä noin hormoneja, kun niillä on niin möreät äänetkin. Ja Hannu Jortikka totesi pojille sitten, että
että ei me tänne laulamaan olla tultu kuin pelaamaan. Jolloin ajattelen, että tässä toimeenpanossa täytyy keskittyä olennaiseen, täytyy huomata se, että ennenkin on voitettu, ja täytyy johtaa tämä asia tämmöisenä muuttotalkoon johtamisella. Tiedän, oletteko koskaan ollut muuttotalkoissa, mutta ne aina toteutetaan samalla tavalla. Hyvin yllättäviä henkilöitä pyydetään mukaan. Ette välttämättä ole muistanutkaan, että olette tämä muuttavan ihmisen parhaimpia kavereita. Se kutsu niihin talkoisiin tulee hyvin lyhyellä varoitusajalla. Kerrotaan, että muutettavia tavaroita on vähän. Ne on hyvin pakattu ja viedään vain isoimmat tällä kertaa. Mutta aina kuitenkin se asia tulee jollain tavalla hoidettua. Tämä on meidän johtamisen strategia nyt seuraavan 2 vuoden ajan. No, sitten itse asiaan. Me toteutetaan tämä hanke tämmöisen törkeän palvelulupauksen kautta. Meillä on tämmöinen intensiivinen kehittämistyöryhmä. Ja me pakottaen vapautetaan lapsiperhepalveluiden työyhteisöt toimeenpanemaan näitä välttämättömiä muutoksia. Hannu Jortikkamaiseen tapaan. Ja toimintalogiikka on toisinpäin kuin ennen. Me ei kosiskella nyt enää tähän ketään mukaan, vaan kun on tarjottu, niin on ruokittu. Ne tulee, jotka haluaa. Me tuotetaan tässä erilaisia kehittämisen tukipalveluita, tällaista valmennusta, ja me annetaan nämä törkeät palvelulupaukset näistä eri asioista. Tulee yksi nappi, jonka kautta lapsiperheet saa avun, kirjastoista saa perhepalveluja, lastenlääkärit jalkautuu norsuluutornista, erikoissairaanhoidosta alas, päiväkodeista, koulusta saa apua, ja sitten organisoidaan nämä erityiset ja vaativat palvelut tulevaa uudistusta varten. Tämä palveluohjauksen kehittäminen on tässä yksi kehittämisen kärki. Siitä meillä on jo hyviä kokemuksia. Kehittämisagentit toimii kentällä, ja meillä on sitten jo valmis visio tähän, että miten tulevaisuudessa tämä lapsiperhepalvelut toteutetaan. Se on varastettu ilman mitään ideologisia sitoumuksia kuupalaisesta sissisodankäynnistä. Ajatus on se, että lapsiperheiden palvelut on tuo kaunis Kuuban saari, johon kenenkään lapsiperheen ei tarvitse tulla apua saamaan, vaan se apu tehdään ja saadaan sitten tuolla heidän omissa kasvuympäristöissään. Me tiputetaan näitä kehittämisagentteja hyvin tuonne mustiin pimeisiin viidakkoihin Etelä-Amerikkaan ja Afrikkaan, jotka tässä nyt kuvasit vaikka sivistystoimea ja varhaiskasvatusta ja kirjastoja. Toteutetaan se vallankumous sitten siellä. Toivottavasti nyt olitte jo jossain määrin kartalla. Pyydän anteeksi sekavaa esitystä ja kiitän tilaisuudesta. Kiitos Mikko. Mulla on aikaisemminkin ollut mahdollisuus kuunnella näitä Mikon sodankäyntioppeja ja ne kyllä puhuttelee mua. Olisiko Mikolle ollut jotain nopeaa kysymystä tai sodankäyntiohjetta yleisöstä? Teillä on tyhjentävä toimeenpanosuunnitelma. Siihen palataan vielä. Ehkä vaatii vähän hauduttelua. Joo, kiitoksia todella innostavasta ja mielenpainuvasta esityksestä. Mä oon Minna Sinkkonen THL:stä. Mä olisin kysynyt tähän sun esitykseen liittyen, että miten nämä strategiat toimii sitten, kun teillähän on tämä lastamallin edelleen kehittäminen mukana myös Varsinais-Suomessa, että miten tämä sitten onnistuu poliisin ja syyttäjän kanssa? Joo, se onnistuu ihan hyvin. Meillä on Jukka Mäkelä täällä erityisasiantuntija. Onnistuu Jukka Mäkelän avulla, niin kuin tämä piti tulkita. Joo, kyllä. Joo, mutta tekemistä varmaan on, että nämä saattaa olla haastavia yhteistyökumppaneita, mutta
meillä on hyviä kokemuksia kyllä tästä toiminnasta. Ja se on, se on hyvä malli, josta on edä eteenpäin. Toivottavasti myös valtakunnalle. Jatketaan maakuntakierrosta. Siirrytään Etelä-Karjalaan. Ja tuota, Etelä-Karjalalta kysyisimme, että mitä ajattelette johtamisesta ja johtamisen merkityksestä, kun tehdään muutosta ja kun tehdään isoa muutosta. Teillä on Etelä-Karjalassa tehty isoa muutosta jo aikaisemmin ja te olette nyt yksi niistä maakunnista, jotka ovat valinneet kaikki LAPEn 4 kehittämiskokonaisuutta muutostyön kohteeksi. Ole hyvä. Joo, hyvää aamupäivää teille kaikille. Tuon tosiaan terveiset Etelä-Karjalasta ja olen Marja Kosonen ja toimin siellä perhe- ja sosiaalipalvelun johtajana Eksotessa Etelä-Karjalan sosiaali- ja terveyspiirissä. Eli meillä on vähän erilainen rakenne siellä Etelä-Karjalassa, niin pikkusen samalla tuon esille, kun pyöritään näitä lioja, että minkä tyyppisesti me täällä jo nykytilanteessa sitten toimitaan. Ja meillä on tämä vähän vasta liikkeelle lähdössä tämä hanke. Me ollaan valittu meidän muutosagentti. Mona Taipale aloittaa tuossa helmikuun 20. päivä, tässä on ihan tarkalleen se päivä. Ja päästään siltä osin, mutta on tänään jo mukana täällä ja on saatu myös paljon taustatukea meidän yhteistyökumppaneilta tässä hankevalmistelun aikana. Meille syntyi alun alkaen hyvin laaja hanke. Mä näytän tässä nämä meidän toimijat, jotka nyt tässä mukana on. Eli kaikki Etelä-Karjalan kunnat on mukana ja sitten tosiaan tämä meidän Eksote koordinoi ja meillä on järjestämisvastuu sosiaali- ja terveyspalvelusta koko Etelä-Karjalan alueella. Imatra tuli tämän viime vuoden alusta mukaan tähän, että kaikki kunnat on tosiaan nyt tällä hetkellä tässä sote-kokonaisuudessa mukana. Ja me ollaan toimittu sieltä vuodesta 2010 alkaen sitten. Mutta nyt on tietysti tärkeää tässä hankekokonaisuudessa, että vaikka me ollaan integroitu paljon tätä sotea, niin saadaan nyt sitten näitä kuntien lapsiperhepalveluja mukaan, saadaan seurakuntia, järjestöjä, tosiaan kolmannen sektorin toimijoita tähän mukaan. Ja ainakin tämä alku näyttää siltä, että innostusta on näiltä osin ollut tässä kuviossa mukana. Et kaiken kaikkiaan näitä kumppanijärjestöjä tässä on meillä 22 mukana. Toki me tehdään tällä hetkellä sitten, kun se meidän hanke oli niin laaja sitä työtä sitten, että katsotaan ja sopeutetaan, että mitä tähän hankkeeseen tulee. Mutta paljon on sellaisia asioita, joita me voidaan toki tehdä ja pitääkin tehdä ilman tätä hankekuviota. No sitten nämä tavoitteet, tämähän on hyvin pitkälle sitten tästä LAPEsta johdettuja tosiaan tämä integraatio, niin kuin meillä muutenkin on sotessa ollut mukana, niin tosiaan laajennetaan sitä tässä kuviossa ja se painopiste, mitä on jo onneksi pystytty siirtämään sieltä korjaavista palveluista ehkäiseviin palveluihin, niin sitä tehdään tässä matkan varrella edelleenkin sitten, että se on se lähtökohta. Ja me ollaan tosiaan nämä lasten, nuorten ja perheiden palvelut integroitu sillä tavalla, että ihan sieltä ehkäisevistä neuvolapalveluista, erikoissairaanhoitoon, lasten, nuorten psykiatriaan, lastensuojelun saakka, niin on tuolla meidän perhe- ja sosiaalipalveluista perhepalvelujen alueella. Ainoastaan lasten neurologia ja lasten taudit on siellä erikoissairaanhoidon rakenteessa vielä muuten, mutta muuten sote on niin kuin siinä samassa kokonaisuudessa. Ja tietysti pikkusen meitä huolettaa tämä oppilas-opiskelijahuollon tilanne, kun tämä on ollut tässä meidän rakenteessa hyvin integroidusti tässä matkan varrella ja nyt näyttää, että se olisi sitten palautumassa sinne kuntien tehtäväksi. Et toiveena tietysti olisi, että tällainenkin vaikka sopimusteitse voitaisiin tehdä sitten erilaisia ratkaisuja tämän jatkon osalta. Et meidän kokemukset on hyviä, että me on pystytty tietysti niitä resursseja lisäämään, mitä on kaivattu, mutta myös takaamaan, että koko maakunnan alueella on sekä kuraattori- että psykologipalveluja. Näin ei ollut siinä vaiheessa, kun nämä palvelut siirtyivät tähän meidän kokonaisuuteen. Ja tosiaan tämä integraation laajentuminen on tietysti yksi lähtökohta. Tosin nyt tietysti niissä uusissa sote-rakenteissa voi olla, että integraatio on vähän erilaisissa kuvioissa sitten, mutta sitä varmasti tarvitaan tulevaisuudessakin. Että hyvä pohjatyötä tämä on myös niin kuin Eksoten osalta ollut.
Ja sitten meillä on ollut lähtökohtana jo tässä hankevalmistelussa tosiaan pidetty tärkeänä, että lapset, nuoret ja perheet on osallisena ja heitä kuullaan tässä ja on eri tavoilla kuultu matkan varrella. No sitten kun me puhun nyt enemmän Exoten näkökulmasta, mutta yhtä lailla tietysti lähtökohta se on, että täytyy lähteä sitä strategiasta ja arvoista ja visiosta ja niin poispäin liikkeelle. Ja tietysti nyt kun tästä valtakunnallisesta hankkeesta saadaan tukea asialle, mutta tietysti meillä on hyvin paljon erilaisia toimijoita tässä, niin meillä on paljon semmoista yhteensovittamisen paikkaa tässä matkan varrella. Yhteensovittamista johtamisestahan puhutaan myös sitten paljon niin kuin näissä rakenteissa, ja siitä me saadaan varmasti niin kuin tukea tähän kuvioon. Mutta se, että minkälaisen Etelä-Karjalan lapsiperheille halutaan, minkälaista vaikuttavuutta tällä hankkeella. En sukella tähän Exoten strategiaan. Me aina esitellään kaikissa esityksissä tämä, kun ollaan mahdollisuus kertoa näistä asioista. Mutta sen voi sanoa, että me ollaan kohdistettu se nimenomaan sinne meidän asiakkaisiin, eli toimintakykyisenä kotona. Se koskee niin lapsiperhepalveluja kuin sitten ikäihmisten ilman muuta ja koko tätä meidän asiakaskuntaa. Ja tämä on ohjannut sitä meidän työskentelyä. Ja tietysti ne arvot on sitten myös muutettu, että ne on omakohtaisia. Tässä ihan tämmöinen kiteytys siitä, että mikä tämä meidän lähipalveluverkosto on sitten. Ja nimenomaan nyt halutaan toimia tässä koulujen, oppilashuollon, lapsiperhepalveluiden, sote-palvelujen rajapinnassa ja sitten tosiaan ottaa mukaan niitä eri toimijoita seurakunnista ja kolmelta sektorilta. Ja luoda tämmöinen niin kuin matalan kynnyksen perhekeskusmalli tähän kuvioon. Et enemmän tämmöinen verkosto kuin yksi yksittäinen rakennus tai rakenne sitten. Meillä on niitä rakennuksiakin, eli meillä on psykososiaalisen tuen alueelle rakennettu tämmöinen lasten ja nuorten talomalli, joka on nyt sitten Imatra-integraation myötä on myös sitten tulossa sekä Lappeenrannan lisäksi Imatralle. Sähköinen asiointi kulkee tietysti tässä mukana, ja kun meillä maakunta on laaja, niin tosiaan tämmöiset etäkonsultaatiot ja sitten tämmöinen liikkuva Vilma-autokin on pystytty rakentamaan sinne sisään. Meillä on malluautoja, mutta nyt olisi tulossa Vilma-auto sitten lapsiperhepalveluihin. No sitten tämä yhteinen, tämä johtaminen tosiaan on hyvin semmoista yhteensovittavaa ja monialaista. Ja meillä ei ole yhtä ainoa johtamismallia käytössä, ei ole tänä päivänä Exotessa eikä varmaan kunnissakaan, mutta mä otin sieltä meidän hankehakemuksesta tämmöinen, että meillä on ikään niin kuin tämmöinen yhteensovittavan verkostojohtamisen malli ja tietojohtamisen malli vielä lisäten siihen. Eli näistä rakenteista syntyy niin kuin tämä meidän johtamiskuvio. Ja johtajat, esimiehet, muutosagentit on tärkeässä roolissa, mutta yhtä lailla sitten kaikki toimijat, jotka on tässä mukana. Ja meillä on myös sitten rakennettu kuntien ja Exoten väliin tämmöinen palvelujohtajien kuvio, jotka ovat yhdyshenkilöitä meille, niin he ovat myös tärkeässä roolissa tässä kuviossa sitten. Varmaan tässä uudessa maakuntarakenteessa sitten tarvitaan myös näitä välittäjäkoordinaattoreja sitten tähän kuvioon mukaan. Sitten meillä on mahdollisuus tähän käyttää tämmöistä dialogisen verkostoyhteistyön menetelmiä, ja lähtökohtaisesti ajatus on, että luottamustahan tässä tarvitaan, ja se pitää meidän niin kuin jokaisen omalta kohdalta rakentaa sitten. Sitten me ollaan käytetty liiniä lapsiperhepalveluissa kuntoutuksen puolella ehkä enemmänkin, ja saatu ihan mukavia tuloksia, varmaan tässäkin yhteydessä voidaan sitä käyttää, mutta tämmöinen yhteinen työalue 6-vuotiaan lapsen kehittymisen tueksi on ihan hyvä esimerkki kasvatusopetustoimen varhaiskasvatuksen ja soten rajapinnassa, mitä ollaan viety eteenpäin. Eli tämmöisiä erilaisia hyväksi todettuja menetelmiä on mahdollisuus käyttää. Sitten tämä tietojohtaminen. Meillä on omasta takaa Exotessa kehitetty tietojohtamisen mallia, ja siitä on väitöskirjatyötä tehty, ja meidän muutosagenttikin on juuri valmistunut tuolta Lappeenrannan yliopistolta tietojohtamisen alueelta, ja me voidaan ja halutaan hyödyntää nimenomaan tätä aluetta. Tuossa vaan näkyy sitten tarkemmin, missä kaikessa tätä tietojohtamista voidaan myös lapsiperhepalveluissa hyödyntää.
Ja sitten lopuksi tämä muutosviestintä, että se on tärkeässä roolissa ja että se on, viestintä on monikanavaista ja jatkuvaa ja siihen me tullaan panostamaan. Ja sitten me toivottaisiin, että me saataisiin aikaan tämmöinen virtuaalinen perhekeskus. Eli on Vilmaa ja on monenlaista kanavaa maakunnassa ja muuta, mutta että me saataisiin niin kuin lapsille, nuorille, perheille ja meille toimijoille yhteinen tämmöinen kanava, niin se on semmoinen haavekuva. Voi olla, että se ei ihan tässä ajassa, mutta kuitenkin. Ja tosiaan, että lähdetään nyt sitten liikkeelle siitä, tuossa on vielä meidän tuosta LAPE-hankesuunnitelmasta, että millä tavalla sitten voidaan tätä tietojohtamista ja verkostojohtamista nivoa yhteen. Ja oikeastaan tässä vaiheessa kiitän Etelä-Karjalan puolesta, että voidaan olla mukana tässä. Ja sitten tuossa vielä saatesanoja poimittu, että mitä se itse kultakin meiltä toimijalta edellyttää sitten niin johtamisen kuin muun työskentelyn kannalta, että täytyy olla monessakin suhteessa hyvin itseohjautuvakin, mutta myös ottaa huomioon toiset tässä yhteisessä muutostyössä. Kiitos. Kiitos Marja. Ja siellä on heti kysymys johtamiseen. Odotatko ihan hetken? Nyt muistutan itseäni ja muistutan meitä kaikkia, että täällä täytyy puhua mikrofoniin, koska muuten verkon välityksellä tilaisuutta seuraavat eivät kuule kysymyksiä. Joo, kiitos. Minusta oli upea tuo näkemys siinä 7. diassa, että yhteinen työ monialaisessa ryhteessä nuorten palvelujen johtamisessa. Millä tavalla te sitoutatte kaikki tahot yhteiseksi työksi yhteistyön asemasta? Sen verran kerron tausta, että mistä tämä yhteinen työ lähti. Se lähti nimenomaan sen lean-prosessin kautta. Eli se syntyy siitä, että niin kuin nimenomaan yhdessä ja nämä menetelmät auttaa siihen tämän asian syventämiseen. Mutta tietysti tämä viestin vieminen ja tämän tyyppiset asiat, niin siinä meillä on myös paljon tekemistä. Mutta nimenomaan tästä se syntyi silloin alun alkaen, että käytiin yhdessä niin kuin miettimään ja katsomaan, että mitkä meillä on niin kuin päällekkäisyyksiä ja missä asioissa me ollaan onnistuttu ja mitkä asiat on semmoisia, mihin niin kuin, mutta se myös täytyy olla, niin kuin tuossa oli se strategiatavoite se kirkkaana mielessä, että se on nimenomaan sit se tavoitekin yhteen. Se ei välttämättä alkuvaiheessa sitä ole aina. Hyvä, kiitos. Jatketaan maakuntakierrosta. Ja siirrytään sieltä itärajan tuntumasta sitten keskelle Suomea, Keski-Suomeen ja uuteen tärkeään teemaan LAPEn näkökulmasta, eli toimintakulttuurin kehittäminen. Se on, kun tähän liittyen on käyty keskustelua, niin monissa keskusteluissa tietyllä lailla se nähdään semmoisena yhtenä kivijalkana, joka on mukana kaikissa myös siinä palveluihin kohdistuvassa kehittämistyössä, mitä LAPEa tehdään. Mitä Päivi olette siellä Keski-Suomessa ajatelleet tästä? Joo, hei vaan kaikille ja terveisiä Keski-Suomesta. Olen Päivi Kalilainen ja olen palvelujohtajana semmoisessa integraatiopalvelualueessa, missä on perheiden ennaltaehkäisevät sosiaali- ja terveyspalvelut Jyväskylässä. Mutta meillä on ollut siellä Keski-Suomessa kyllä semmoinen aika hienokin tilaisuus 2 vuotta käydä tämmöistä sote-valmisteluun liittyvää hanketta, Keski-Suomi 2020 hanketta, mikä varsin ansiokkaasti pisti väkeä liikkeelle. Et sen huomaa, että oli niin kuin maakunnan väki aika valmis tähän uudistukseen. Mutta toki haaste on vielä se, että saadaan niin kuin ihan sitten ne asukkaat mukaan myös. Et se on meidän hankkeen, nyt tämän tulevan LAPEenkin semmoinen iso haaste, ja on ollut hieno kuunnella näitä aikaisempia puheenvuoroja, mitkä nyt jo sinällään antaa hyvin paljon. Ja on helppo niin kuin nähdä tuo lasten palveluiden kehityshistoria Mikon kuvaamana ja sitten nimenomaan tämä toimintakulttuurin muutoksen tarve. Että tämä on itse asiassa aika merkittävä osa-alue tässä LAPE-kokonaisuudessa. Ja me päädyttiin tämä ottamaan mukaan sit erinäisten keskustelujen kautta. Et ensin nähtiin erityisen tärkeäksi nämä osa-alueet Keski-Suomessa, että me ollaan lähdetty nyt tähän kaikkeen 4, mutta nähtiin tämä nimenomaan perhekeskusverkoston
ja mallien kehittäminen sekä sitten varhaiskasvatus, perusopetus, lapsen hyvinvoinnin tukena sekä sitten nämä erityisen ja vaativan tason palveluiden uudet toimintamallit. Ja näissä oli jo meillä jossain määrin suunnitelmia olemassakin tänne aikaisemman hankkeen kautta, mutta sitten oli tavattoman hyviä keskusteluja käytiin, että voidaanko me elää ilman tätä toimintakulttuurin muutososakokonaisuutta, että miten nämä muut voi toteutua sitten nämä palveluihin ja toimintoihin pidemmälle menevät kehittämiskokonaisuudet ilman tätä toimintakulttuurin muutosta, ja siihen sitten päädyttiin, mutta edelleen todetaan se, että se on kyllä, me nähdään, että tämä on niin kuin vaikein pala tässä kokonaisuudessa, ja ehkä tarvitaan myös eniten kansallista apua ja tukea, ja ollaan tarkkaan nyt näillä viime metreillä itse asiassa luettu näitä projektisuunnitelmia, ja ollaan toivomassa tähän näitä yhteisiä koulutuksia kyllä paljon, niin, että meidän maakunta tarvitsee apua tämän kokonaisuuden eteenpäin viemisessä, mutta ollaan me toki tehty jo jotain tämän toimintakulttuurin muutoksen kehittämiseksi, että meillä on yksi osa toimija ottanut jo työntekijäresurssia tähän palkannut, ja ollaan sillä lailla lähdetty liikkeelle, että yksi työntekijä on vahvasti sitoutunut nyt tähän integraation eteenpäin viemiseen sekä tämmöisen lapsistrategian tekemiseen, että siinä on taustalla meillä ollut tiettyjä tietojen keräämistapoja ja itse asiassa joitain julkaisujakin on tehty siitä pohjaksi jo tämän muutaman edellisvuoden aikana, että semmoista niin kuin tietojohtamisen pohjaa on olemassa, mutta sitäkin tarvitaan vielä lisää. Mutta tämmöinen haastava, todella kunnianhimoinen tavoite meillä on Keski-Suomeen luoda niin oma lapsi- ja perhestrategia. Ja kiitos Pulkkisen Lealle siitä, että Lea on kyllä hyvin tukenut tätä ajatusta ja ollut tuottamassa semmoista olemassa olevaakin pitkälle tutkittua tietoa tähän lapsikäsitykseen ja tämmöisiin niin kuin lapsi- ja perhepoliittisiin niin kuin tietojohtamisen perusteisiin. Mutta tässä me etenemme niin sitten todella niin kuin nöyränä tämän kokonaisuuden kanssa. Mutta mä käsittelen kuitenkin nämä jotain konkretiaa, otin näistä viidestä kaikesta niin kuin tämän toimintakulttuurin alle menevästä kehittämiskokonaisuudesta. Ja siinä tuo lapsibudjetointi kyllä kovasti pohjaa meilläkin siihen, että arvot ja eurot tulee kulkea samaan suuntaan. Ja tässä niin kuin liittyy myös tämä johtaminen sekä päätöksenteossa oleva tieto tähän budjetointiin. Että kyllä sen huomaa, että niin kuin tässä nykyisessäkin kuntataloudenpidossa niin edetään aika vuositasolla, että nämä ei ole kovin pitkäjänteisiä nämä suunnitelmat tällä hetkellä. Ja tähän toivotaan sitä, että me saataisiin perusteita ja näkymää tämmöiselle pidemmälle kustannusvaikutusten arvioinnille ja myös, että se menisi sinne päätöksentekoon. Että tämä on myös nyt tämän meidän hanketyöntekijän yksi iso alue, miten hän lähtee työstämään tätä. En käy kovin tarkkaan näitä, nämä materiaalit tulevat. No sitten tämä lapsivaikutusten arviointi. Tämä on meillä suunniteltu meidän hankekokonaisuudessa tuon Mannerheimin lastensuojeluliiton toteuttamana osittain. Ja tämähän liittyy taas tietenkin kaikkiin näihin, myös näihin osakehittämiskokonaisuuksiin. Mutta sieltä me toivotaan tähän apua ja aika lailla myös konkreettista apua ja näitä toimenpiteitä myös lasten, nuorten osallistamiseksi ja sitä kautta sen tiedon saamiseksi tähän päätöksentekoon. Meillä on käytössä nyt lähinnä Jyväskylässä tuo EVA-malli, tuo ennakollinen vaikutusten arviointi, että nyt vielä otetaan vahvemmin sitä mallia käyttöön. Ja harjoitellaan sen kanssa, aika pienissäkin asioissa sitä voi hyödyntää, varmaan osa tunteita tämän mallin. Ja lapsiystävällinen toimintakulttuuri. Tässä on meidän hankkeessa konkreettisena toimenpiteenä ajateltu tällaista lapsiystävällisen kunnan eteenpäin viemistä. Jyväskylän kunta on sitoutunut tähän nyt 14 vuodesta alkaen, ja meillä on sitten nyt nivottu tämä meidän kunnan hyvinvointisuunnitelmaan, tämä UNICEF-yhteistyö, ja tässä pyritään etenemään suunnitelmallisesti, mutta sillä lailla, että maakunta saadaan mukaan. Nyt pyritään eri kuntiin viemään tätä samaa mallinnusta, kun Jyväskylä on pikkasen edellä tässä. Mutta se on hyvin semmoinen konkreettinen toimenpite, ja siellähän on ne askelmerkit kyllä, mitkä pitää toteutua, että saa tämän lapsiystävällinen kunta merkinnän. Minun mielestä Hämeenlinna taitaa olla lapsiystävällinen kunta. Teitä me ollaan vähän katsottu teistä mallia.
Joo, ja sitten tosiaan tämä lapsistrateginen ohjelma, mistä vähän sanoinkin, ja tässä on ihan konkreettista tiedonkeruuta ja sitten tämän tämmöisen ohjelman toteuttaminen on tavoitteena. Ja tietopohja hyvinvoinnin seuranta on meille erikseen sinne, on nostettu sinne hankesuunnitelmaan ja ajateltiin, että Keski-Suomessa on aika hyvä se perusta tämän niin kuin tutkimuksen ja kehittämisen suhteen. Jyväskylän yliopisto on aktiivinen lapsi- ja perhepoliittisessa ja myöskin ihan palveluiden tutkimisessa ja lapsikäsityksen työstämisessä, että me sieltä saadaan apua ja he on myös meidän tässä hankekonsortiossa mukana. Perhetutkimuslaitos, kasvatustieteellinen ja psykologian laitos ja yhteiskuntatieteet. Ja tähän on myös sitten otettu avuksi ammattikorkeakoulun meille. Että tämmöistä niin kuin pyritään tuomaan tätä tutkimusta yhteen tähän hankkeen käytäntöön. Ja tuossa ollaan, no nämä on teille jo tuttuja ja nämä on näissä projektisuunnitelmissakin mukana, mutta entistä paremmin hyödyntämään näitä olemassa olevia tiedonkeruun välineitä. Että se varmaan niin kuin on tavoitteena ja viemään sillä lailla sinne kentällekin ihan yksittäiselle työntekijälle sitä tuntumaa, että miten hän pystyy hyödyntämään sitä kerättyä tietoa ja sitä dokumentaatiota, mitä paljon tehdään näissä palveluissa ja toiminnoissa. Tähän on koottu näitä meidän suunnitelmassa olevia. No, vielä lopuksi sitten otan tämän perheystävällinen työpaikka. Ja pyritään tätä kokonaisuutta viemään eteenpäin meidän tuossa suunnitelmassa sitten ehkä 2-3 työpaikkaa pilotoimalla. Ja ollaan ottamassa käyttöön tätä työ- ja elämäkehittämisprosessia, mikä on Työterveyslaitoksen jo olemassa oleva ihan hyväksikin koettu tämmöinen toimintamalli. Ja kyllähän tässä kovasti on tavoitetta tässä perheystävällinen työpaikka, mutta tässä on myös sitä saavutettavaa, että tämä on hyvin vaikuttava kokonaisuus. Ja uskon, että tässä saadaan sitä näkyvyyttä myös aikaiseksi tälle koko LAPElle, että tämä menee myös niin kuin levittäytyy uusille alueille. Kun me tästä ollaan nyt käyty keskustelua, me ollaan toivottu näitä esimerkiksi niin kuin teollisuusalan yrityksiä tähän mukaan, ja on joitakin kontakteja jo niin kuin olemassa ja samoin tuo kaupan ala, että saataisiin tämä LAPE niin kuin jalkautumaan myös sitten aivan ulkopuolille näitä meidän sote-toimijoiden ja meidän järjestötoimijoiden ja kolmannen sektorin, että siihen niin kuin minä näkisin, että tämän perheystävällinen työpaikkamallin kautta olisi mahdollisuudet. Ja tuossa vielä lopuksi tuo meidän maakunta. Se on pitkä ja aika kapea, mutta siellä on hyvin erilaisia kuntia. Tuo keskuskunta Jyväskylästä on muutama isompi keskittymä. Saarikka, Viitasaari, Jäämsä. Näin. Kiitos Päivi. Teillä on hieno ja kunnianhimoinen ajatus siitä lapsistrategiasta, maakunnan yhteinen lapsistrategia. Olisiko Päiville toimintakulttuuriin liittyen kommenttia, kysymystä? Siellä takaa. Joo, mä oon Mäkilän Kirsi Heinolasta, hyvinvointikoordinaattoria. Ja ensinnäkin, niin tää oli kiva tää kytkös ihan kommenttina vaan siis siitä, että tää hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, miten se niinku nivoutuu tähän toimintakulttuuriasiaan plus elinkeinoelämään. Että tää on niinku semmonen, mitä niinku itsekin mielessä kovasti hakee. Mutta oikeastaan se kysymys, mikä mulla on, niin kun te puhuitte tästä, tai mainitsit tästä lapsistrategisesta ohjelmasta, niin mikä sen kytkös on lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmaan? Kun muutenhan tässä kävi se niin kuin hyvinvointisuunnitelman ja tämän toimintakulttuurin kehittämisen niin kuin yhteys, niin mikä rooli sillä lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelmalla tässä on? Siis sillähän täytyy olla tavattoman suuri rooli. Mä näkisin, että tulevaisuudessa nämä hyvinvointisuunnitelmat tulee olemaan kuitenkin isossa roolissa. Ja tämä lapsistrategia on saatava liittymään siihen, että LAPEissahan kuntiin jäävät palvelut ja toiminnot on erittäin merkittävässä osassa. Ja mä näkisin, että lapsistrategia on se semmoinen, saattaa olla semmoinen jopa parhaimmillaan ne liima, mikä niin kuin yhdistää näitä sote-palveluja ja kuntapalveluja, toimintoja, kunnan päätöksentekoa.
Että kyllä mä näkisin, en tiedä miten käytännössä se toteutuu, mutta sitä me lähdetään nyt kokeilemaan, että hankkeen kautta hakemaan siihen malleja. Kiitos. Me joudutaan hitusen kirimään, että me sitten tuolla puolen päivän aikaan päästään lounaalle sovitusti ja suunnitellusti. Jatketaan matkaa nyt takaisin sinne itärajan tuntumaan, mutta hiukan pohjoisemmaksi eli Kainuuseen ja perhekeskustoimintamallin äärelle. Nyt yksi esimerkki. Perhekeskustoimintamalli oli nyt semmoinen kehittämiskokonaisuus, joka valittiin 17 maakunnassa, joten käytännössä lähes koko Suomi ottaa perhekeskustoimintamallin käyttöön. Mitä olette Kainuussa ajatelleet? Päivää kaikille. Mä oon Marja-Liisa Ruokolainen. Mä oon Kainuun sosiaali- ja terveydenhuollon kuntayhtymän sosiaalialan erikoissuunnittelija. Olen asiantuntijana organisaatiossa. Meillä on semmoinen pieni kourallinen kehittämisen ja suunnittelun ihmisiä siellä, jotka tekee työtä ja on tehnyt työtä oikeastaan 2005 vuodesta lähtien, kun tehtiin Kainuun hallintomallikokeilua. Ja itse asiassa meillä on ollut perhekeskus, me emme tee perhekeskusmallia, meillä on perhekeskus tehty hankkeella, olemme onnistuneet jossakin, on edelleenkin voimassa ja elossa olevat perhekeskukset. Ne on tehty hanke työllä 2006-2008 aikana ja edelleenkin ne elävät ja ovat. Mutta tämä hanke antaa nyt mahdollisuuden kehittää niitä edelleen. Me haluamme mukavoittaa elämää meillä Kainuussa ja se tarkoittaa sitä, että me haluamme muutosta, kasvua, vahvistusta niihin perhekeskuksiin, mitä meillä siellä on. Me olemme todenneet, että vaikka me ollaan tehty siis sieltä 2008 vuodesta lähtien töitä sen eteen, että me tuetaan lapsia, nuoria, perheitä siellä kasvuympäristössä, ollaan oltu myös toisissa muissakin tämmöisissä lasten hankkeissa mukana, tukeva hankkeessa tekemässä kasvuympäristöjä vahvemmiksi, niin silti se työ on raskasta ja pitkä ja sitä pitää tehdä jatkuvasti. Ja tässä me sitten jatkamme sitä edelleen. Tämä on mielenkiintoista nähdä tähän samaan asiaan. On monenlaisia näkökulmia ja tulokulmia ja on mukava kuulla täällä vähän erilaisia. Tämä on varmaan niin kuin omanlaisensa näkökulma tähän perhekeskusajatukseen. Tätä perhekeskuksen kehittämishanketta meillä on tehty yhdessä minun kanssa meidän perhekeskusvastaavat, jotka ovat ihan operatiivisen toiminnan työntekijöitä, koordinoivat toimintaa näissä meidän perhekeskuksissa. Eli Kainuu on pieni maakunta, me ollaan pienimpiä, saatiin vähäisimmin rahaakin, mutta meitä on noin 73 000 valtiarallaa asukasta. 8 kuntaa, joista kuntayhtymässä on 7 jäsenenä ja yksi Puolanka on osajäsenenä, osittain ihan peruspalveluja tuottaa sitten yksityinen palvelutuottaja. Ja nämä perhekeskusvastaavat koordinoi jokaisen kunnan alueella toimivaa joko fyysistä perhekeskusta tai perhekeskusverkostoa. Esittelen tässä oikeastaan tämä meidän hanketta, että mitä me tällä hankkeella haluttiin lähteä. En niinkään sitä, että miten meillä se perhekeskus siellä Kainuussa jo toimii. Ja siihen toki me ollaan kuvattu tähän hankesuunnitelmaan, ja jos joku haluaa tutustua, niin sitäkin sieltä löytyy. Meillä on visio siellä, että lapset ensin, se on sieltä ihan meidän alkujuurilta 2005 lähtien maakunnassa ollut visio. Me halutaan olla lapsiystävällinen maakunta, mutta sitä visiotakin pitää aina kirkastaa ja muistuttaa. Ja tämä mukava Kainuu todellakin tulee näistä sanoista muuttaa, kasvattaa ja vahvistaa perhekeskustoimintaa Kainuussa. Me halutaan parastaa palveluja ja se tarkoittaa siis sitä, että me halutaan oppia teiltä kaikilta muilta tässä LAPE-kärkihankkeessa toimivilta, että mitä te aiotte tehdä ja miten te teette, miten me voidaan jo näitä olemassa olevia rakenteitamme niin kuin kehittää ja parantaa ja viedä niitä eteenpäin niiden askellusten suuntaan, mitä me ollaan huomattu, että meiltä vielä edelleen puuttuu tai meillä on niin kuin saatu, vaikka kuin ollaan yritetty, niin niitä toimimaan ehkä niin hyvin kuin me ollaan haluttu. Yksi keskeinen, mitä sieltä puuttuu, niin on tämmöinen
hyvin tiivis systemaattinen yhteistyö, joka perustuisi ihan kirjallisiin sopimuksiin eri kumppaneiden kanssa. Ja että se perustuisi myös siihen strategiseen yhteiseen näkyyn siitä, että mikä meidän tavoite on. Ja minä puhun nyt koko ajan Kainuusta, minä puhun kaikista Kainuun kunnista, en pelkästään soten palveluista. Ja me haluamme tällä hankkeella vahvistaa lapsilla lähtöistä toimintakulttuuripalveluissa ja päätöksentössä. Eli vaikka mä puhun perhekeskuksesta, niin siellä on hitusia sieltä toimintakulttuurista, siellä on hitusia sieltä integroivista palveluista, koska me nähdään, että ne niin kuin kuuluu sinne perhekeskuksen sisälle hyvin oleellisesti. Se ei voi niin kuin oikeasti niin kuin elää, jos siellä ei ole niitä asioita sisällä. Okei, näitä yleisiä tavoitteita, että me halutaan tukea meidän lapsia, nuoria, vanhempia erilaisissa elämäntilanteissa siellä kasvuympäristöissä, jota jo tukeva Kaste-hankkeessa me opeteltiin. Kaste-hankkeessa oli hyvä, että me opeteltiin myös näitä kehittäjäasiakas- ja kokemusasiantuntijuuden joiden käyttöä, ja edelleenkin se vaatii sitä, että heidän toimintaan mukaan otetaan aktiivisemmin. Tämä esitys pohjautuu tähän abstraktipohjaan, pyydettiin kuvaamaan hanke pähkinänkuoressa, ja tässä on meidän Kainuun vähän haasteita, miksi me niin kuin halutaan tehdä yhdessä verkostomaisesti perhekeskuksessa töitä, siten että meidän kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut on hyvin niin kuin yhdessä työskenteleviä, mutta myös siihen tarvitaan kaveriksi ne kuntiin jäävät sivistyspalvelut, ja sitten kolmannen sektorin järjestötoimijoiden palvelut. Sieltä puuttuu ne strategiat, yhteinen johtaminen, työkaluja on käytössä, mutta ei välttämättä kaikilla toimijoilla. Mikä lähtökohta mennään edellä, onko se professiot vai lapsi? Ja Kainuu on sitten vähän tämmöinen, sanotaan, huonossa kärjessä oleva maakunta. Me ollaan aika sairaita, me ollaan ikääntynyt maakunta, ja meidän kansalaisten terveyskäyttäytymisessä olisi vähän parannettavaa. Olemme alhaisesti koulutettuja, ahdistuneita, masentuneita, ja käytämme päihteitäkin aika runsaasti. Okei. Mukava Kainuu haluaa vastata haasteisiin siten, että me päivitetään tätä toimintamallia. Eli me otetaan se kokonaisuuskuva nyt uudestaan niin kuin, ja aukaistaan, että mitä se meidän perhekeskustoiminta on, ne ydintoiminnat ja periaatteet ja palveluketjut. Siellä on tällä hetkellä todellakin jo erikoissairaanhoidon, meidän neuvola ja erikoissairaanhoidon lasten somaattikan ja psykiatrian palvelut kuuluu meidän perhekeskustoimintaan, ne on osa sitä. Lastensuojelu ja avohuolto mukaan lukien perhetyöt, perheneuvot. Mutta me katsotaan läpi tänne. Halutaan vaikuttaa nyt sitten tähän väestön terveyden ja hyvinvoinnin tilaan tässä hankkeessa siten, että me ollaan mietitty erilaisia sosiaalisen markkinoinnin keinoja, että miten me pystytään niin kuin lähteä ihmisiä innostamaan, pitämään itsestäänkin myös huolta. Hyvin vahvana tässä on tämä osaamisen vahvistaminen myös erilaisilla työkaluilla. Niin kuin sanoit, meillä on voikukkia ja meillä on voimaperheitä ja meillä on TLP-menetelmiä, meillä on vaikka mitä, mutta ne on harvojen ehkä käytössä ja niitä pitäisi saada niin kuin useammille ja laajemmin ja yhteisesti sovitusti eri toimijoiden työkaluiksi. Ja sitä me halutaan nyt edes auttaa tässä hankkeessa. Koulut esimerkiksi puhuu mielenterveystaitojen osaamisen tärkeydestä. Ja se on yksi lähtökohta tässäkin, jos saataisiin kouluja tuettua tässä työssä. Lapsen oikeudet, ne nousi meillä Lastenkaste-hankkeen loppuseminaarissa puheenaiheeksi, kuinka moni on lukenut lapsen oikeudet sopimuksen ja tietää, mitä se tarkoittaa. Hyvä käsi ja nousi. Aika monta, joo, mutta kun siellä kysyttiin, niin ei noussut kovin montaa kättä. Eli ne täytyy niin kuin avata ja niistä täytyy lähteä puhumaan ja mitä se tarkoittaa.
Ja sitten tämä meidän johtamme, meidän perhepalveluiden johtaja on hyvin, hyvin innokas tässä hankkeessa, ja hän tekee tätä strategiaa, eli nuorten ja lasten hyvinvointisuunnitelmaa yhdessä kuntien sivistystoimen ja luottamushenkilöiden kanssa. Niin kuin mä sanoin, että täällä on hitusia sieltä toimintakulttuurista, siellä on hitusia näistä erityispalveluista, ja siellä se tarkoittaa meillä niitä, että me yritetään saada asiantuntijoita lähemmäs sinne kouluille, varhaiskasvatukseen, meidän perhekeskuksen toimintaan, ja että me saataisiin ne meidän palveluketjut sujuviksi. Toivotaan THL ja STM:n tukea niin kuin toimintakulttuurin muutoksessa, kumppani myös toivo, koska meillä, niin kuin sanoin, että me ollaan tehty paljon töitä, mutta että mikä se nyt sitten tökkii aina, että miksi ne asiat ei mene niin hyvin kuin me kuvittelisimme. Me tarvitaan siihen kumppaneita, mutta mitä meillä on hyvää, niin kun me ollaan jo integroiduttu yhteen meidän peruspalvelut ja me tiedetään me tarve kuntien ja järjestöjen kanssa, niin me ollaan kuitenkin pieni alue, me tunnetaan toisemme, me varmaan voidaan niin kun se tavoite myös saavuttaa, kun me niin halutaan. Mä hyppään tänne loppuun, kun tuolta tuon yksi minuutti tuli esille, niin tämä on tämmöinen, kun me haluttiin parastaa tätä perhekeskustoimintaa, niin tämä on semmoinen varastettu louka, niin nyt sitten sisarhanke, IFO-hankkeen yhdessä hankekokouksessa tuolta Etelä-Savon ihmiset, joku kuulopuheiden mukaan sanoi, että asennetta arkeen ja tahtoo toimintaa, niin tämä voisi ehkä olla Kainuun slogani nyt tässä LAPE-hankkeessa myös, että paljon niissä muutoksissa ja perhekeskuksen mukavoittamisessa on myös asenteista kysymys ja siitä, että me tehdään arjessa sitä työtä niin kuin lasten ja nuorten ja perheiden lähtökohdista ja siitä, että me ei asiantuntijana haluta hallita heidän elämäänsä, vaan mentä sinne tasolle tai niihin ympäristöihin, elämisympäristöihin, missä he ovat. Ja että me tahdotaan toimia yhdessä siellä perhekeskuksessa, mutta siellä kunnassa. Me ollaan törmätty siihen, että kuntalaiset ikään kuin sotestettiin, kun sote tuli, mutta kuntalaisethan elävät kunnissa edelleenkin. Ja nähdään, että meidän pitää mennä sinne kuntaan ja muidenkin viranhaltijat ja järjestöjen pitää hoksata, että se kuntalainen, se lapsi ja nuori elää siellä kunnassa. Ja siellä meidän sitten pitää se myös se perhekeskustyö ja perhekeskus apu antaa. Hyvin lyhyesti hyppäsin yli. Kiitoksia. Kiitos Marja-Liisa ja kiitos tästä kiteytyksestä ja sloganista siellä lopussa. Olisiko kysymyksiä? On Tea Pulkkinen. Ihan pieni hetki, mikrofoni tuodaan. Kiitos. Tämä oli hyvä esimerkki siitä, miten paljon voidaan yhden organisaation perhekeskustoimintamallin kautta kattaa niitä tehtäviä, joita tässä hankkeessa kaikkiaan on. Mutta tuo viritti minussa kysymyksen siitä, että kun nyt Suomessa laajasti eri maakunnissa perhekeskusmalleja kehitellään, että me saisimme tätä kautta myöskin perhetoiminnan tai perhetutkimuksen vahvistumista. Ja kysyisinkin, onko siellä teidän maakunnan piirissä ollut mitään yhteyttä Jyväskylän perhetutkimuskeskukseen. Se on Suomen ainoa. Se kärsii taloudellisista vaikeuksista. Perhetutkimuksella ei ole tässä maassa asemaa, ei rahoitusta. Ja nyt olisi välttämätön tilanne koota
tässä maassa kokemuksia ja perhekeskustoimintamallien toiminnasta, ja kun vielä on tulossa tämä valinnanvapauslainsäädäntö, mitä kaikkea se aiheuttaa? Olisi erittäin tarpeellista tutkia tätä asiaa. Vastauksena, että emme ole olleet yhteyksissä kyllä, mutta olen ihan samaa mieltä, juuri näin. Tärkeä näkökulma muistettavaksi myös kaikille muille, jotka perhekeskuksen äärellä tekevät kehittämistyötä. Me jatkamme matkaa, vielä on kaksi maakuntaa jäljellä. Palaamme vähän etelämpää ja takaisin keskelle, eli Päijät-Hämeeseen. Ja nyt siihen, mikä on ollut jo täälläkin tänään seminaarissa muutamaankin kertaan esillä, eli se sivistys- ja sote-toimen integraatio ja yhteiskehittäminen. Ja Heinolasta Pirjo Hepoja, ole hyvä. Otan Marja-Kaisa Aulan esimerkkiä ja pyydän kaikki ne, jotka edustavat sivistystoimea, niin nousemaan ylös. Kiitos. Enemmän kuin ehkä arvelin, mutta prosentuaalisesti meitä on kyllä todella vähän näissä tilaisuuksissa. Oma historia on pitkän linjan sivistystoimen johtaja, joka vuoden 16 alusta jo vuosi sitten sain tehtäväkseni Heinolassa kaupungin hyvinvointityöryhmän puheenjohtajan tehtävät. Ja sen jälkeen tämä matka on alkanut ja olen käynyt monissa Tampereella järjestettävissä tilaisuuksissa ja Helsingissä, mutta tämä sama ilmiö on tullut kyllä hyvin selvästi esille. Sivistystoimi ei vielä monessakaan paikassa ymmärrä sitä tai osaa ajatella, että tulevaisuuden kunta vaatii paljon meiltä. Se vaatii vastinparina olemista ja kopinottamista niistä ennaltaehkäisevistä toimista, jotka maakuntalakiuudistus on tietyllä tavalla uskonut muun kaupungin tai peruskunnan hoidettavaksi. Mutta myös sitä ajattelua, että terveyden ja hyvinvoinnin tai lapsiperheiden toiminta on sitä sote-työtä. Ja siinä meillä on sekä sivistyspuolen että sote-palveluiden kanssa pitkä matka yhdessä löytää se yhteinen sävel. Heinolassa on tilanne, meillä on käyty pitkällinen prosessi varhaiskasvatuksen ja lastensuojelun yhteisten prosessien ja yhteisymmärryksen ja yhteisen toiminnan osalta. Ja siinä viimeisimmässä kokouksessa minullekin kirkastui, että mä sanoin vaan, että nyt minä ymmärrän. Sivistyspalvelut kuvaa ikään kuin taitoluistelun vapaa-ohjelmaa. Meillä on tietty lainsäädäntö, mutta kuitenkin meillä on erilainen lupa heilutella käsiä ja tehdä hyppyjä ja vähän koukeroita lisää. Mutta sote-palvelut on ne pakolliset kuviot. Ja tämä tietyllä tavalla, kun siinä sitten näiden prosessien ja keskustelujen jälkeen on kirkastunut, niin olemme pikkuhiljaa päässeet siihen tavoitteeseen, että voittaakseen kilpailun täytyy osata myös molemmat osuudet hoitaa. Päijät-Hämeessä on tehty pitkään sivistystoimen johtajien maakunnallista työtä. Ja käyn kohta tämän kuvion läpi, mutta lämpimästi otimme vastaan sen muutoksen, että opetus- ja kulttuuriministeriö lähti mukaan tähän LAPE-työhön. Ja se on se ison linjan ja ison kuvan esimerkki siitä, että tämä työ todellakin, LAPE-työ, kuuluu meille kaikille. Se kuuluisi myös tekniikalle ja elinvoimalle, mutta se ei kuulu tämän otsikon piiriin. Eli Päijät-Hämeessä on tehty nyt tässä jo muutama vuosi
tätä maakunnallista hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen koordinaatiota, ja se on kuulunut Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveyskuntayhtymälle, joka sitten liittyy tähän hyvinvointikuntayhtymään nyt vuoden alusta. Siellä on toisella vastinparina on sivistystoimen johtajien maakunnallinen ohjausryhmä, joka on toiminut jo 10 vuotta. Ja ehkä sen ryhmän aktiivisten jäsenien ajatuksesta tai tietyllä tavalla tahtotilasta myös on sitten muodostunut tämä, että Päijät-Hämeessä puhutaan sisotesta. Ja sivistystoimen johtajien maakunnallisen ohjausryhmän puheenjohtaja on jäsenenä sekä maakunnallisessa HYTE-työryhmässä että maakunnallisessa LAPessa, jossa on sitten hyvin vahvasti myös muutenkin sivistystoimen edustajat mukana. Ja kun ollaan yhteisen pöydän ääressä, niin opitaan puhumaan myös sitä yhteistä kieltä. Esimerkkinä tästä on prosessit, jotka on testattu Heinolassa. Ja tämä on koko myös Päijät-Hämeen maakunnan lähtökohta sille, että miten sivistystoimi, sosiaali- ja terveyspalvelut, seurakunnat, kolmas sektori sidotaan yhteen. Ensimmäisessä prosessissa tuossa ylimmässä nuolessa niin tärkein tällä hetkellä, minkä itse nostasin, on tuo johtaminen. Johtaminen on se liima, joka sitten yhdistää nämä eri prosessit yhteen, ja erityisesti ylimmän johdon esimerkki ja sitoutuminen siihen, että tämä työ on tärkeää, ja tietyllä tavalla se valuttaminen sinne keskijohtoon niin takaa sen, että prosessit sitten oikeasti toteutuvat. Seuraavalla on tämä osallisuuden kokemus, ja viittaan tuonne Varsinais-Suomen esimerkkiin. Eli nimenomaan tämä osallisuuden kokemus tarkoittaa sitä, että lasta on autettava siinä toimintaympäristössä, joka on lapselle kaikista luontevin. Erityispalveluiden ei tarvitse tapahtua erityisessä ympäristössä. Tavallisuus ja turvallisuus ja nimenomaan se, että mitä erityisempi palvelu, niin sitä tavallisempaan ympäristöön se pitäisi saada. Monialainen toiminta on sitä prosessien auki purkamista. Se ei tapahdu heti. Me ollaan vuosi tehty töitä, kunnes on pikkuhiljaa ymmärretty se, että sosiaalipalveluiden tietty kankeus johtuu tietyistä asioista. Tai ollaan todettu, että silloin kun tieto loppuu, niin fantasia alkaa. Ja fantasia ei yleensäkään ole sitä positiivista, vaan aina kuvitellaan, että kun kukaan ei koskaan tee mitään. Ja yhteinen koulutus on myös se, jota on päämäärätietoisesti, systemaattisesti lähdetty viemään läpi siten, että kaikkien ammattikuntien edustajat ovat samassa koulutuksessa. Tämä on sitten se tulevaisuus. Eli tämä vihreä alusta tässä ei ole se pimeä viidakko, vaan se on jalkapallokenttä. Ja siellä on arki, elämä, oleminen ja harrastaminen. Eli siellä kiteytyy ne sivistystoimen perustehtävä ja palvelut. Ja kun me onnistumme siinä, että nämä soten palvelut tai se ennaltaehkäisevä työ lomittuvat sille alustalle, joka on se lapsille kaikista tavallisin ja turvallisin, eikä lasta eroteta siitä omasta ympäristöstään, silloin varmasti se palautuminen, tervehtyminen ja onnistuminen on kaikista todennäköisempää. Sivistyksen on otettava koppi tästä asiasta, ja se tarkoittaa myös meidän omaa ajattelumallin muutosta siitä, että me emme vaan tee sitä omaa perinteistä tehtäväämme, vaan me oikeasti olemme osa suurempaa kokonaisuutta yhdessä sosiaali- ja terveyspalveluiden kanssa. Me olemme vastinpari vuoden 2019 tapahtuvalle uudistukselle. Mutta me uskotaan tähän, ja sen takia me puhutaan sisotesta. Kiitos.
Kiitos. Painava puheenvuoro. Nyt onko kysymyksiä? Jukka Mäkelä THL:stä, ei niinkään kysymyksiä, vaan kiitos erinomaisesta esityksestä. Ja itse tutustuin itse termiin sisote Varsinais-Suomessa, jossa ylilääkäri Jussi Mertsala, johon toiminta, mihin Mikko viittasi, on ollut osa sitä, että miten ei ainoastaan lastenlääkärit mene peruspalveluihin, vaan nimenomaan yhteyteen koulun kanssa. Tämä haave sisotesta ei ole onneksi vain niin kuin yhden alueen, vaan se on juuri se, mitä on nyt heräämässä. Ja tämä oli vaan niin kuin aivan loistava esitys. Kiitos. Siihen haaveeseen liittyy tuo harrastaminen. Ja nyt uusi kuntalaki, uusi hallintosääntö, uusi elämä edellyttää, että se kolmas sektori saadaan mukaan. Ja nimenomaan se, että jos sen lapsen tukitoimet pystyttäisiin järjestämään osana niitä jalkapalloharjoituksia, se olisi visio. Kiitos. Kiitos Pirjo. Ja sitten jatketaan matkaa ja päädytään huipulle, eli Lappiin, ja päädytään sähköisten palveluiden kehittämisen äärelle. Ja se on varmaan asia, jossa pitkien etäisyyksien Lapissa ollaan jollain lailla etumatkalla. Ja ehkä koko muu Suomikin vähän katsoo, että mitä olette ajatelleet siellä tehdä sähköisten palveluiden osalta. Asta Niskala, ole hyvä. Hyvää aamupäivää tosiaan minunkin puolestani, ja pyydän anteeksi vähän tätä flunssaista ääntä, mutta en malttanut olla pois, kun tämmöinen mahdollisuus tuli, että voi tulla kertomaan noista meidän ajatuksista. Meillä oli tosiaan aiheena sähköisten palvelujen kehittäminen, ja aika lailla pitäydyn nyt sitten tässä teemassa. Enkä lähde vaikka kuinkakin haluttaisiin kertoa myös niistä meidän muista jutuista, mutta toki näytän teille tämän, että missä kaikessa me tämän perhekeskustoimintamallin mukaan olemme työskentelemään alkamassa. Ja ehkä me tuo perhekeskustoimintamalli nähdään jotenkin semmoisena ei-tornina eikä talonakaan välttämättä, jota se meillä tässä asiakasprosessivalmistelun aikana toki oli perheiden talona nähtiin, mutta että ehkä se on enempi verkostomainen ja kaikkialla läsnä oleva, missä lasten ja perheiden palvelut ja toiminnot toimivat yhteen. Ja sen sisällä tosiaan meillä on erityisesti vanhemmuuden ja parisuhteen tuen vahvistaminen, erotilanteiden palveluiden kehittäminen, monikulttuuristen lasten, perheiden ja nuorten erityistarpeiden huomioinen. Sitten on erityisen ilahuttavaa ollut tuo lasten somaattisen ja psykiatrisen erikoissairaanhoidon mukanaolo tässä perhekeskustoimintamallin suunnittelussa, joka monesti mielletään niin kuin matalan kynnyksen palveluksi enemmän. Ja sitten tämä sähköiset palvelut ja digitaalisuus menee toki näiden kaikkien alla ja yli ja mukana. Ja myös sitten tämän viimeisen lastensuojelun monitoimijaisen toimintamallin soveltamisen. Ja kumppaneina meillä on Oulun hiippakunta useamman seurakunnan kanssa Lapista, Lapin ensi- ja turvakoti, ammattikorkeakoulu ja yliopisto. Ja sitten järjestöjä on oikeasti meidän melkein kaikki lasten kanssa toimivat järjestöt, jotka Lapissa ovat sitten ja ovat mukana tässä hankkeessa. Se on niin jännästi vetässyt tuohon. Mutta ehkäpä minä tästä sitten olen itse jonkun mukaan. Just. Eli tosiaan Hanne tuossa vähän johdattelikin, että minä varmaan pitäydyn nyt jonkun verran tässä kertomisessa myös siihen pohjatyöhön, mitä me on tehty. Ihan sen takia, että paljon on tehty, mutta että tosi paljon on vielä tehtävää. Eli tuo Virtu-palvelutarjotin, mikä kokoaa meillä Lapissa ne sähköiset palvelut yhteen, niin on kehitelty tässä noin 10-15 vuoden aikana eri hanketukien avoin, ja myös sitten näissä KASTE-hankkeissa on kehitelty niitä sisältöjä erityisesti. Tekniikkaa ei niinkään, ne on sitten tältä ESR-rahoituksen puolelta tehty. Ja nyt on ihana huomata, että on jotain valmista, kun sotea lähdetään tekemään. Eli meillä on aika yleisesti nyt hyväksytty tämä Virtu sitten
kaikkien palvelujen piirissä siihen, että me lähdetään tälle pohjalle, toki sitten jatkuvasti kehittäen, niin laajasti viemään näitä virtuaalisia palveluja ja välittämään niitä sitten eri palveluissa. Niitä palveluja tuottavat sinne eri toimijat. Lapin kunnat ovat keskeinen. He tuottavat niin kuin omille asukkailleen niitä palveluja. Olen tähän joitakin kerännyt esimerkkinä. Esimerkiksi lastensuojelupalvelut on neuvontana, taikka vaikka perheneuvolan palvelut on neuvontana. No, kuntayhtymät on sitten meillä tietenkin, se on lähinnä Kolpeneen palvelukeskuksen kuntayhtymä, joka tuottaa erityishuoltoa, on ollut etunenässä kehittämässä näitä palveluja ja erityisesti myös näitä kuvapuhelinpalveluja. Ja tämmöisiä uusimpia avauksia on neurologian poliklinikan palvelut etäyhteydellä, jota Lapin sairaanhoitopiiri tuottaa. Järjestöt, ensi- ja turvakoti, ekanenässä tuottavat meillä niinku suoraa palveluja. Tässä ei tarvitse niinku tämän palvelutarjottimen tai meidän virtuympäristön olla niinku enää sen jälkeen, kun se yhteistyö on rakennettu mukana, vaan perhe ja se toimija järjestö esimerkiksi toimivat keskenään. Mutta sitten on joitakin palveluja tai aika moniakin palveluja, missä sitten Posken eli Pohjois-Suomen sosiaalialan osaamiskeskus toimii koordinaattorina. Ja nimenomaan näissä, kun hankkeissa kehitetään niitä sisältöjä, niin silloin se meidän rooli tai se hankkeiden rooli korostuu. Ja tähän osuuteen me ehkä sitten nyt haetaan sitä uutta sisältöä tänne virtuun. No, mikä se mahdollistaa sitten meillä kunnissa sen, että ihmiset voi käyttää näitä virtupalveluja, niin on aika melkein kaikissa, ei ihan vielä kaikissa kunnissa valitettavasti ole näitä virtupisteitä. Eli on tehty tämmöinen ympäristö, missä ihmiset on helppo käyttää sähköisiä palveluja, ja ne on myös sillä lailla rakennettu yksityisiksi. Eli sinä voit siellä vaikka terapeuttisia keskusteluja käydä, tai sinä voit käydä siellä asioimassa, voit tulostaa, voit kaikkia asiakirjoja liittää niihin, missä jo sähköisesti voidaan asioida. Uusin kumppani meillä on Kela. Kela on tullut nyt ja on tulossa erityisesti toimiva kotihoidon kanssa, koska ikäihmiset käyttävät vielä vähän palveluja, niin he on halunneet siihen ryhmään. Mutta tämä on mahdollistanut sen, että ihmiset voivat käyttää näitä palveluja. Kaikissa kunnissa ei ole vielä, mutta kaikissa on kiinnostusta ja moneen ollaan niin kuin tekemässä. Kunnissa tietenkin viranomaisilla on käytössä nämä videointivehkeet ja muut välineet, mutta nimenomaan kansalaisilla sitten tämmöisinä yleisinä paikkoina. No, pitkään on rakennettu näitä palveluja niin, että on sitä tukea erityisesti asiakkaalle. Tavoitetaan helposti sosiaali- ja terveysalan ammattilainen. Löydetään apuja siihen, kun tarvii ratkaista omia elämäntilanneongelmia. Ja sitten vastaavasti ammattilaisille on se toisen tuen tarve, mahdollisesti jopa työparin saaminen mahdollista. Ja tässä hankkeessa meidän tarkoitus on sitten lapsi- ja perhepalveluiden yhteensovittamisen, saavutettavuuden sekä palveluohjauksen ja kehittämisestä hyödynnetään jo olemassa olevia teknologisia ratkaisuja ja virtupiste-alustaa. Mutta että aika monessa asiassa joudutaan viemään asioita eteenpäin, että joitakin asioita on valmiina ja jotkut joudutaan lähtemään alusta. Ja se, että vaikka palveluja on aika paljon kehitetty ja niitä on jo saatavilla, niin niitä ei käytetä. Niin se on semmoinen yksi kysymysmerkki, johon meidän pitää niin kuin todella paneutua ja myös liittää niin kuin se viestintään tässä meidän hankkeessa, samaten kuin varmaan meidän muutosagentin, joka on nyt myös valittu, eli Harri Tiuraniemi on aloittanut meillä muutosagenttina, jotta näitä palveluja käytettäisiin enemmän kuin mitä niitä tänä päivänä käytetään. Ja mikä toinen meillä on koko ajan tässä tavoitteena, niin on se, että meillä on ne palvelut sinne asiakkaille ja palvelut sitten ammattilaisille, mutta se, että pitäisi päässä vielä enemmän siihen, että kuntien, nykyisten kuntien sote-palveluiden työntekijät ja jatkossa sote-konsernin työntekijät antavat niitä palveluja niille kuntalaisille. Nyt meillä on siellä palvelujen tuottajana paljon järjestöjä ja semmoisia toimijoita, jotka
haluavat kehittää työtä, mutta eivät sitten aina ihan arjessa ole sen asiakkaan vierellä. Jotta me saataisiin arkea tukeviksi nämä palvelut, meidän pitää saada kuntien työntekijät ja sote-palvelujen työntekijät tänne niin kuin antamaan näitä palveluja. Ja toinen sitten se, mihin erityisesti halutaan panostaa, niin on se erityistason palvelujen sekä lapsiperheiden kotiin ja arkeen asti palveluja pitää saada enemmän, mutta myös se lupaus, minkä he ovat antaneet meille tosi vakuuttavasti, että he aikovat ainakin tukea perhekeskustoimintamalleja ja ainakin jalkautua sinne, mutta niiltä osin, kun se on mahdollista, niin myös kotiin. No, näitä hyödynnettäviä palvelumuotoja on nyt jo verkkoneuvonta-asiointi, laskurit, mittarit, kuvapuhelinyhteydet ja sähköinen ajanvaraus. Sähköinen ajanvaraus esimerkiksi sosiaalipalvelussa on hirveän vähän käytössä. Voisi olla enemmänkin. Kuvapuhelinpalveluissa meillä on sähköinen ajanvaraus. Eli jos lyhyesti yritän kertoa, että kun ihminen varaa sieltä virtupisteestä vaikka lapsiperhe sen ajan psykologille Utsjoelta Rovaniemelle, niin he varaavat sen ajan, menevät sinne virtupisteeseen, aukaisevat sen koneen, ammattilainen Rovaniemeltä soittaa heille suoraan, kun on aika varattu. Että se on niin yksinkertaiseksi rakennettu, että ei pitäisi olla esteitä käytölle. Tuon joudun ylittämään. No sitten nämä mittarit, esimerkiksi tämä elatusapumittari, tätä on käytetty kyllä ympäri Suomen maata, että useita satoja tuhansia käyttömääriä on, mutta tämmöisen niin kuin luominen ja näitä ajattelisin ja ollaan mietitty, että voisi lapsiperheelle olla monen muunlaisiakin mittareita, joilla he voivat seurata sitä omaa hyvinvointiaan tai sitten ne voivat toimia toimintakyvyn arvioinnin niin kuin alustana jo ammattilaisille, kun ne tehdään siellä kotona rauhassa. Mutta näiden tekeminen on aika iso homma, mutta se mikä siinä on auttanut, niin niitä on ollut tekemässä ne kuntien ammattilaiset plus asiakkaat ja jotta niistä tulee ymmärrettävä. No se asiointitili, on pakko tässä nostaa lyhyesti näitä, mutta että ihmisillä on mahdollisuus ne palvelunsa, mitä hän käyttää sähköisenä, niin tallentaa oma kansio ne asiointitilille ja sinne ei pääse kukaan muu, ellei hän anna sinne jollekin oikeuksia mennä, esimerkiksi sille oma työntekijälle, jonka kanssa hän esimerkiksi näitä mittareita katsoisi. No nyt mikä on saavuttanut suosiota, jota meidän pitää, me ollaan muutamissa kunnissa saatu tosi hyvin käyttöön tämä yhteyden siirto sosiaalihuoltoon, nyt kun on tämä tuen tarpeen ilmoitus pitää tehdä, niin meidän ensihoito, päivystys, monet terveyskeskuslääkärit, poliisit ottaneet tämän innolla vastaan, kun se tehdään niin kuin salatussa viestinsiirtokanavassa ja se menee niille tietyille ihmisille, sille kuntiin, ei ole riippuvainen asiakastietojärjestelmistä. Ja tämä on asiakkaiden oikeusturvan kannalta tärkeä asia, että he saavat sitten ne tarvittavat sosiaalipalvelut. Viimeisenä ehkä, ei pienimmänä, tämä virtukotireppu juttu, eli tässä virtupiste on laitettu kotireppuun. Eli mahdollistaa sen esimerkiksi, kun on sulkuja psykiatrisilla osastoilla ja nuori on siellä, niin viikonloppuisin hän silti voi tavata terapeuttinsa tai työntekijänsä. Monia muita vaihtoehtoja neurologisissa sairauksissa ja niin edelleen. Mutta että haasteitahan siellä tietenkin on, mutta nehän on tehty ylitettäväksi ja ollut ihana kuulla tässä muiden juttuja, miten näistä päässään eteenpäin. Eikä meilläkään varmaan sitä viisasten kiveä sen kummemmin tietenkään ole, vaan se on sitä yhdessä tekemistä. Mutta ehkä mitä tässä nyt mietin, niin ehkä se mikä tässä sähköisissä palveluissa on eroa näihin muihin, toki niissäkin tehdään yhdessä, mutta näissä kun se tehdään sitten ihan konkreettisesti yhdessä, tehdään se lomake yhdessä, tehdään se paikka yhdessä ja tehdään niitä juttuja, niin se toiminta niin kuin sitoutuu jonkun konkreettisen toiminnan ympärille. Ja tämä voisi olla meillä niin kuin näissä kaikissakin osioissa semmoinen aika hyvä yhteenpuhaltamisen hiili, että esimerkiksi miten sivistyspuolelta jonkun voidaan ottaa jotenkin niitä toimintamalleja, niitä tiedonsiirron ajatuksia, mitä heillä on esimerkiksi koulussa Vilmat ja mitä siellä onkin, niin voidaanko niitä liittää jotenkin tänne, niin se on sitä yhteistä tekemistä. Mutta tämä on yksi osuus meidän hankkeesta, mutta innolla ollaan tätä viemässä eteenpäin ja ottamassa nuoret ja perheet ja lapset tähän mukaan. Kiitos Asta. Se oli vaikuttavaa.
Ja mulla vahvistui se käsitys, että monilla muilla alueilla Suomessa niin ollaan vielä takamatkalla Lappiin nähden, ja meillä on varmasti paljon opittavaa. Olisiko kysymyksiä? Yksi kysymys ehditään ottaa sieltä. No niin, Jorma Osa, tässä vaan uudestaan. Ihan pikasti kysyn, että miten tämä Virtu-hanke suhtautuu tähän Kapalain tai kansallisen tietovarantopalveluhankkeeseen? Vastaanpa heti, että panitpa pahan. Olemme kyllä tekemässä tuota kokonaisarkkitehtuuria, meiltä se vaaditaan, ja me tuossa toimivassa kotihoidossa jo se tehtiin, että ollaan kyllä silmällä pietty kaikkia näitä muita hankkeita, ja ollaan sillä lailla niin kuin sovellettavissa on kaikkeen, ja on jo piirretty kuviokin, mutta minä en ole oikea asia ihminen sitä selvittämään, niin enpä laaja lähtiä ollenkaan. Mutta niin kuin kuulolla ollaan kaikki. Sähköisten palveluiden kehittämisen kokonaisuuden äärellä ollaan myös 7. ja 8. päivä järjestettävissä kaikille STM:n kärkihankkeille järjestettävässä koulutus- ja perehdytystilaisuudessa, ja siellä on oma osuutensa myös sähköisten palveluiden kehittämisestä. Mä kiitän lämpimästi kaikkia meidän maakuntakierroksen isäntiä ja emäntiä. Mielenkiintoinen matka, ja varmasti nyt lounaan aikana niin on mahdollisuus myös hakeutua vieruskaveriksi ja kysymään tarkemmin näistä sen mukaan, mikä omaa hanketta parhaiten palvelisi, ja myöhemminkin iltapäivällä, niin kysykää, käykää haastamassa ja oppikaa. Nyt on lounas. Lounas on kahdet rappuset ylöspäin, eli niin kuin seuraava kerros, mutta tuossa on tavallaan semmoinen puolivälikerros. Siellä on iso ravintolasali, lounas on tarjolla siellä ja lounas on maksuton. Jatketaan 1:00.